No niin, miten hirttopleissata naru? Eli otetaan narun toinen pää ja otetaan pleissaustyökalu ja työnnetään se suurin piirtein 15 senttiä tuosta narusta läpi ja työnnetään narun pitkä pää täältä silmukasta pleissaustyökalun urasta sisään. Sen jälkeen vedetään koko tämä pitkä naru, jota nyt mönkijän narussa suurin piirtein on 15 metriä. Ja siinä oli pikku solmunpalanen. Vedetään koko matka läpi, että meillä on tässä lenkki. Sen jälkeen koussi laitetaan lenkkiin, kiristetään oikein tiukalle. Tuolta noin, haetaan semmonen sopiva kohta, että se kiristyy tuohon koussin kanssa. Nyt meillä on tämä koussi hirtettynä tähän kiinni. Sen jälkeen otetaan narua, vedetään pleissaustyökalulla läpi ja häntä reiästä sisään. Uudestaan työnnetään narusta noin 2 sentin välein tätä häntää tänne itsestään sisään ja taasen kerran. Tähän riittää käytännössä 3 kappaletta näitä läpivientejä, mutta jos nyt haluaa hifistellä tämän pään kanssa, niin tässä riittää sellainen 5, niin sitten toi on aika sievän näköinen toi narun koussin pää. Eli nyt rupeaa olemaan naru pleissaantunut tuohon. Otetaan vielä yksi. Häntää. Noin. Ja viimeinen pätkä sitten. Avataan naru. Työnnetään pleissaustyökalu tuonne naruun sisään, eikä enää poikittain. Ja kun se on saatu sinne sisään, niin työnnetään tämä häntä pleissaustyökalun avulla tuonne naruun sisään. Ja kun se on siellä sisällä, noin, niin tätä kun hetken aikaa muljauttelee käsissä ja pyörittelee tätä päätä, niin kuinka ollakaan, niin meillä on todella siististi pleissattu mönkijän Vinssin narun pää, jossa on koussi, joka ei lähde tuolta kovin helposti. Väkivaltaa käyttäen toki lähtee, mutta niin kuin tästä näkyy, kun tarkemmin katsoo, niin koussi on huomattavasti isommalle narulle tarkoitettu, kun tämä Dyneema-naru on 6 millistä, niin koussi on tarkoitettu 12 milliselle. Tässä samalla tulee se, että tuo koussi suojaa narua, että se on liki kokonaan tuolla urassa. Ja tässä nyt on hyvä käyttää sitten koussina valettua teräskoussia, tai sitten jos löytää oikein kunnollisia paksuja rosterikousseja, ei niitä Bilteman, vaan sitten ihan marinekaupasta, mutta niillä tuppaa ole hintaan 340 sellaisella kunnollisella haponkestävällä tai rosterikoussilla. Mutta näin tehtiin Vinssin naru. Morjes!